Nyt mä sanon kaksi komeita miestä mun viereen, eli Mr. Finlandia. Ossi, sä oot viime vuoden ja Kalle, sä oot sitä edellisen vuoden. Nyt tänään valittiin uusi Mr. Finland, niin kuinka kova taso kisassa oli? Ota saa. Mä otan kopiikaa. Okei, taso oli sen verran kova, että en varmaan olisi itse uskonut lavalle ne mennä. Mut sehän olit siellä. No joo, mutta mä olin ihan ulkopuolisena, ei kukaan mua huomioinut siellä. Mies Kalle, olisitko sä mennyt ilman paitaa sinne? Ei, kyllä no, oisin. No en mä ois kyllä mennyt. Et se, ehkä ne on mennyt jo aika pitkälti noi ajat. Millaisia vinkkejä te annatte tälle Teppo Säkkiselle, joka voitti Mr. Finland-kisan tänä vuonna? Totta kai avoin pitää olla kaikille, mitä tulee, ja ottaa kaikki vastaan. Aivan, tehdä kaikki duunit, mitä vaan tulee. Ja vaikka ei ole joku ala ominta, niin ottaa vaan vastaan ja vähän treenata sitä. Ja puhun erityisesti juontohommista ehkä tässä. Itsellänihän oli pieniä vaikeuksia siinä. Okei. Mitäs vinkkejä sä oot siellä? Antaa palaa vaan. Biismin saakku jälleen. Hei, naiset. Kebabille. Ai kebabille tämän kisan jälkeen. Joo, vaan vähän. Rulla. Hei, naisia kiinnostaa. Ootte te sinkkuja vai varattuja? No, mä oon ihan tyytyväinen tähän tilanteeseen tällä hetkellä. Molemmat piilottelee sormuksia. Ei mulla ainakaan mitään naisia oo. Ossi? No, kyllä miten tää nyt ottaa? Kyllä meikäinen vähän niinku varattu taitaa tällä hetkellä olla. Ai. No Kalle, minkälainen nainen vie sun jalat alta? Se on tosi vaikea sanoa. Tosi vaikea. Se pitää olla vaan tämmönen tietty koko pakettihan se tietysti on mikä sen vie. Luonnehan se kaikista tärkein on tietysti. Kuten kaikki tietää, ensimmäisenä katsotaan sitä nassua, että minkälainen se on. Ja tosi vaikea kysymys kyllä, mutta näillä ainakin meitsi menee. Te olette nyt totisia. Olette sitten surullisia nyt, kun valittiin taas uusi Mr. Finland. No, eikö meidän pitänyt vetää tämmönen teema tähän? Mehän sovittiin tuossa just ennen tätä haastattelua. No en tiedä. Tuntuu, että ei oikein meistä kiinnostu muuta kuin arkeologit enää. Tai hautaustoimiston miehet. Joo, no. Kaikkea aikansa.